Kyllä. Hei, viimeinen kyssäri. Lukko vai Ässät? Ollaan täällä JVGn kanssa meidän superpikkoilu bäkkäreillä. Pari kyssäriä. Ensimmäisen, niin mitä muistaa sulle Raumalta? No, mä muistan ainakin sen silloin, kun junnuna täällä kävi pelaamassa lätkää, että toi vieraskoppi on tossa niinku silleen, että pitää niinku ulkoapäin kävellä. Kyllä. Se tuli ekana mieleen, että kyllähän tää Rauma aika kylmä kylä on, mutta Raumanmeren juhannuskin taisi mennä konkkaa tossa, niin en tiedä mitä jää, mutta kiva olla täällä taas. Katsotaan saadaanko ikinä Raumanmeren juhannusta edes takas. Hei, Jore! Mitä heijää? Hyvä, ei tässä. Niin lämpöä päälle, kohta lavalle. Kyllä. Hei, te olitte muutama vuosi sitten tässä superpikkujouluilla. Mitä sä odotat tänään? No tos me just tultiin tossa Tefloneetti keika-aikaa tossa sisään, niin kyllä raumalaiset näytti viihtyvää. Eiköhän tästä tule ihan hyvä ilta. Hei, viimeinen kyssäri. Lukko vai Ässät? No totta kai mä nyt tähän sanon lukkoon. Juuri näin. Lukko vai Ässät? Kyllä mä sanon Lukko kanssa, että Eepi Hämäläiselle paljon terveisiä ja muutenkin kaikille Niskalalle ja kaikille muille. Viimeksi kun oltiin täällä, niin sain Niskalan kölin tässä. Ei nyt tällä kertaa ollut enää mitään mailoja tässä odottelemassa, mutta Lukolle paljon tsemppiä loppukauteen. Hei, palolle pikkuhiljaa hopoilla, niin lopetellaan. Kiitos.